rivi, Hunspet, Valfridsson kolmas rivi. Ensimmäisenä, Isaksen toisena, Lion Doran kolmantena, kun käännytään tuonne Soramäkeen ja Doran kyllä painaa kovasti päälle. Edelleen Hansen, Isaksen, Doran ensimmäinen puolikierrosta, Hunspet neljäntenä, Valfridsson viidentenä. And so when we have almost done one lap, Kenneth Hansen leading, Sverre Isaksen on second place, and Joker lap is going to Liam Doran, who is on third. Ja todellakin tässä, jos kuulette, niin siinä Hunspet ainakin kävi ja Doran ilmeisesti. Ai ehkä nousi korkealle Isaksenin keula tuonne Hansenin takakulman päälle todella korkealle ja palaako takarengät? Kyllä. Näin menee ohi sitten Isaksen. Antoi kyllä rajut tällit Hansenille, jonka takaripustus on täysin sökönä. Tuli tuonne takanurkkaan tuossa lankakaarteessa. Isaksen laski kyllä kiinni oikein urakalla. Onneksi noin ymmärrän nyt tätä suomen kieltä nämä asianosaiset, mutta näin minä suomenkielisenä kuuluttajana asian näin. Ai että sentään, että meni tilalle tuo homma. Täällä käytetään aika kovaa kieltä. Hansenin ja taustajoukot ovat täällä todella pettyneet. Joo, kyllä varmaan tulee rumaasi kieltä siellä juoksupoikien suusta ja saa varoituksen. Eli kyllä tässä niinku perustetta on asialle, mistä ollaan puhuttu. Mutta jos se varoituksella kuittautuu, niin hyvä on. Toisaalta onko se riittävä? Sekin on tuomariston asia. Ja näin viimeinen kierros alkaa koottaa Sverre Isaksen, Liam Doran, Ludvig Hunspet, P.O. Valfridsson ja Kenneth Hansen. Rokotettiin norjalaisen Isaksenin toimesta, joka sai tempustaa varoituksen. Liam Doran on tässä todellinen voittaja. Hän on keskeyttänyt. Hänelle on vaihdettu moottori. Hän on jäänyt tuonne välille. On ajettu pakoputket solmuun. Ja silti mies on täällä ja ottaa maksot pytyt. Ja näin maalilippu heiluu. Voittaja Winner. Liam Doran voittaja. Sverre Isaksen, jotain tapahtuu. Nukahtiko, hajosko auto, mitä tapahtuu? Ja siinä käy niin sitten, että Isaksen on kakkonen ja Hunspet on kolme. Auto numero 224 mekaanikko heti Park Vermeen. Car number 224 mechanic immediately to Park Vermeen. Kylläpä oli dramaattinen tämä Viimeinen lähtö oli dramaattinen kokonaisuudessaan. Ensin Mikke Jäbergin tulosheitto, sitten Hansenin takapäin aika rankka rokotus Isaksenin riemuissaan. Ja sitten nukahtaa
Sverre Isakseen tuohon viivalle ja Liam Noran tulee muistaa koko jutun. Ja voidaan sanoa, että Raaman kaari oli kohdallaan viimeisen päälle. ja tänä viikonloppuna eräänlaisen konnan osassa on ollut Holmstedt, ainakin nämä ruotsalaiset vähän sanovat, että hän ei ole nyt ihan viimeisen päälle heidän mielestään ajanut kaikkien reilun pelin sääntöjen